Moikka! Mä oon Sini Vanhala. Ja mä oon Ilmari Satolainen. Ja me päätettiin lähteä tutustumaan merikaupungin jalkapallokulttuuriin. Eli seuraavat 5 viikkoa te pääsette meidän matkassa tutustumaan KTP:hen. Ravadinga uudestaan. Ravittaa Latosen ja pelaa sitten vasemmalle. Paavola, keskityspaikka. Ja sieltä lähtee keskityspaksiin. Mäkijärvi puskee! Tervetuloa takaisin KTP paluu huipulle -dokumentin pariin. Tämän jakson vieraaksemme saimme Aleksi Tarvosen, jonka kasvattiseura KTP on. On siis aika tutustua siihen, minkälainen kasvattaa seura KTP on ja minkälaiset eväät ja opit joukkue tarjoaa tulevaisuutta varten jalkapallouralle. Moikka ja tervetuloa jälleen kerran meidän matkaan. Mulla on tänään vieraana Aleksi Tarvonen. Moikka. Moi. Ja tervetuloa tähän ja kiitos, että pääsit tulemaan. Kiitos. Yes. Lähdetään heti kysymysten pariin. Lähdetään tämmöisille helpoille. Sä kerroit viime kaudella, että sun voimabiisi on Bon Jovin It's My Life. Onko se edelleen? No se on semmoinen klassikko, että se on ihan. Ja entäs sitten näin kotkalaisena? Oletko kuullut sitä sun lempikotkalaisessa baarissa soittaa tavan? Oon varmasti kuullut. Joo. Ja sitten erittäin kotkalainen kysymys jatkoon. Varmaan tiedät, mistä Bosson. Kummalta torjat sä pitää hakea, Karhulla vai Kotkan torjat? Kotkan torjat. Yes. Ja mikä on sun lempipaikka Kotkassa? Lempipaikka? No se Kotkan torjo on ainakin yksi semmoinen, mikä tulee nopeasti mieleen. Ja sitten tietysti fudiskentät, Arto Toosa. Areena. Kilpisen kenttä pitää mainita. Ja. Kotikenttä. No niin. Sitten mitä paikkoja sä suosittelisit tai mitä täällä kannattaisi kokea ulkopaikkakuntalaisena? No ensin KTP:n pelit ja sitten tietysti se Bosso on aina semmoinen, mitä suosittelen. Joo, ehdottomasti. Mm. Ja tosiaan sä oot kasvanut täällä, niin minkälaisia muistoja sulla on juniorivuosista, kun oot pelannut Kotkassa? No jos miettii ihan, mistä kaikki on lähtenyt, niin no, se on takapihan vieressä oli puisto, niin siitä on ensimmäiset muistikuvat jalkapallosta ja sitten, no mulla on semmoinen tarina, että mä muistan sen, että äiti vei mut eka lätkätreeneihin, mut mä en edes mennyt sinne jäällä, se ei ollut yhtään mun juttu, mut sit mä pääsin niinku fudistreeneihin ja sit mua ei oo sieltä saanut pois, et sen mä muistan, että siellä ensimmäisissä treeneissä niin valmentaja jotenkin se sanoi, että me yritetään niin kuin, tehdä teistä niin kuin, seuraavia, tai KTP tarvitsisi niin kuin, kotkalaisia niin kuin, tähtiä niin kuin, edustusjoukkueeseen, niin se on jotenkin jäänyt päähän. Sitten siitä oli silleen, että vitsi mä haluan niin kuin, tohon. Tai sitten kun on tietysti käynyt KTPn pelejä sen jälkeen katsoa, niin on aina ollut silleen, että hitsit pääsisi tonne ja ehkä sitä kautta se niin kuin mun innostus on lähtenyt ja sitten korttelisarjan Metsola Jehujen kautta Konaan ja Konasta sitten KTP junioreihin ja sitten nyt sitten tässä edustuksen mukaan. No niin, kuka oli sun suosikki pelaaja nuoruudessa? Ennen katsoit ylöspäin. Mun nuoruudessa silloin niin suomalaisia semmoisia. Isoimmat on Litmanen ja Mikael Forsseni, niin ne mä muistan ainakin tosi selkeästi, mitä nuorempaan tuli katsottua. Joo. Mitä sinä sä pelasit KTP junioreissa, niin minkälaisen kasvattaa seuraa sä pidät KTPtä? Onko ne onnistunut siinä? Joo, siis mä oon ainakin saanut niinku kaiken mahdollisen sellan, tai mitä vaatii, että musta niinku on voinut tulla ammattilaisjalkapalloilija. Niin, siinä mielessä mun mielestä tosi hyvä. Ja. Täällä on olosuhteet hyvät ja mulla on aina ollut sellaisia valmentajia, jotka on uskonut ja antanut mulle mahdollisuuksia. Niin. Joo. Onko just jotain oppeja, mitä sä oot saanut nuoruudesta sun valmentajat, mitä sä kannat edelleen mukana? No varmasti paljon ihan peruspelaamisesta niin kuin lähtien. Et ei mulla nyt varmaan mitään tiettyä muuta tuu mieleen kuin et kova työnteko, että silloin niin kuin mahdollisuus päästä huipulle. Et ihan sama, niin kuin, mitä jos sä teet niin kuin hommia ja oikeasti haluat jotain, niin se on semmoinen, mitä mä oon saanut matkaa ihan nuoresta pitää. Ja.
Mitä KTP sitten merkitsee just sulle? No aika paljon, että kun se on koko, periaatteessa mun koko elämän ollut niinku mukana ja ihan pienestä pitäen niinku on kuullut ja jokainen kotkalainen tietää mikä on KTP ja no, melkein jokainen urheiluseuraava suomalainenkin tietää, että on se niinku, no mulle se merkitsee niinku vähän niinku koti. Joo. En mä tiedä mitä mä muuten sit selittäisin. Joo. Sit sä oot ollut tässä hetken poissa KTP:stä. Joo. Niin miten sä koet, että sä oot kehittynyt pelaajana siinä aikana? No oon mä aika paljonkin, että kun näkee vähän muutakin jo pelkästään kuin kotkaa, niin ehkä kasvaa niin kuin ihmisenä ja sitten tietysti erilaisessa ympäristössä erilaisia valmentajia ja niin totta kai mä saan erilaisia niin kuin näkemyksiä ja sitä kautta mä oon niin kuin pelaajana kehittynyt aika niin kuin monella osa-alueella muutenkin. Et no, esimerkiksi fyysisestä on kehittynyt mun mielestä. Ja sitten tietysti no ihan kaikki tekniset ominaisuudet. Ja ehkä se, että mä olin Ilveksessä, että siellä me voitettiin Suomen Cup, niin ehkä on saanut semmoisen vielä selkeämmin semmoisen kuvan, että mitä se vaatii oikeasti, että pääsee niin kuin Suomen huipulle. Että mitä, tai mitä se vaatii, niin kuin, että millaista se on, on siellä. Minkälainen kokemus oli toi Suomen Cupin voittaminen? No kyllä se aika hienoa on, että se on, sen takia pelataan, että jotain voittaisi. Kyllä se oli ihan huikea fiilis. Joo. Ja nyt tosiaan, kun olet palannut KTP, hän olet hetken jo ehtinytkin olla, niin onko jotain niin kuin selkeitä muutoksia, mitä joukkueessa on tapahtunut sillä välillä? Joo, on tämä tosi paljon niin kuin muuttunut ja tietyllä tapaa mennyt eteenpäin koko seura. Seuraajia. Niin, on pelaajatkin muuttunut, ettei ei ole montaa pelaajaa, jota oli silloin, kun mä olin. Mut niin, periaatteessa sama seura ja johto kuitenkin on pysynyt samoin. Paljon tuttuin naamoja, helppo silleen tulla takaisin kuitenkin. Uskotko sitten, että sun pelitausta auttaa nyt tässä ensi kaudella, kun pelaatte Veikkausliigaa? No varmasti auttaa. Et kyllä mä oon kokenut, että on saanut kuitenkin jotain tuolta matkaa tuolta maailmalta, niin ihan varmasti jotain semmoisia syötä. Joo. Ja tosiaan nyt pienen tauon jälkeen palasit, niin oliko päätös kasvattaa seuraa niin paluusta helppo? No tietyllä tapaa joo. Oli mulla tossa pari muuta vaihtoehtoa, mitä tavallaan mietin tosi paljon ja näin, mutta ehkä se oli just se, Tavallaan, että nyt Kotka nousi, niin Veikkausliiga, niin mä tavallaan niin paljon halusin olla siinä mukana, että mä mietin, että mä en niin kuin voi olla pois tästä. Että ehkä se oli semmoinen, että sydän sanoi eniten, että tässä kohtaa on hyvä tulla takaisin. Ja sitten tietysti pelillisesti se, että mä koen, että mulla on hyvä mahdollisuus ottaa iso rooli joukkueessa ja sitä mä haluan. Joo, sä sanoitkin tässä muutama hyvän syyn, mutta oliko sulla muita asioita, mitkä vaikutti tähän paluuseen, näiden lisäksi, mitä just mainitsit? No pelilliset asiat on ne suurimmat, mutta tietysti kiva aina nähdä tuttuja naamoja ja näin, mutta tuossa ne isommat syyt oikeastaan on, että mä halusin niin kuin ison roolin Veikkausliigan joukkueessa ja mä koen, että mulla on hyvä mahdollisuus se ottaa ja kuitenkin tavoite on vielä niin kuin selvästi olla Suomen huipulla. Koen, että tämä on hyvä mahdollisuus niin kuin lyödä läpi Veikkausliigasta. Joo. Ensi kauden. Joo. Sitten viime kauden myös kerroit, että sun henkilökohtaiset tavoitteet oli pysyä kunnossa ja että saisit tehokkuutta lisää, niin onnistuitko näissä tavoitteissa? Kyllä mun mielestä aika hyvin onnistuin, että pelasin jokaisen sarjapelin avauksesta, eli pysyin kunnossa ja sitten tein 10 maalia ja 4 syöttöä, että se oli ihan ok kuitenkin. Siinä, että mun mielestä siihen näin mä onnistuin ihan ok. Joo, oot sitten asettanut tälle ensi kaudelle jotain tavoitteita? Oon mä tietysti asettanut, että ihan samat ne oikeastaan on mitä silloinkin. Että pysyä terveen ja pelata paljon ja sitten tehdä tehoja. Se on ihan selvä. Joo.
Ja tosiaan äsken käytiin läpi vähän tuota sun juniorivuosia ja edellisiä kausia, niin käydään läpi vähän tuota tulevaa kautta. Joo. Tähän. No, treenattu paljon. Paljon on ollut tuota tapahtumia. Tässä Suomen pre-season on aika pitkä, että paljon ainakin niin kun saa treenaa ennen kuin ne tosipelit alkaa, mutta tota, niin, ihan hyvällä mallilla kuitenkin, että parempaa päin menee koko ajan, se on se tärkein ehkä kuitenkin. Joo, olette sitten joukkueen kesken asettanut jotain yhteisiä tavoitteita tälle Veikkausliigakaudelle? Ollaan me tietyt tota, yhteiset tavoitteet asetettu, mutta niitä ei ole taitunut vielä kukaan mihinkään julkisuuteen sanoa, niin en mäkään vielä niitä lähde sanomaan. Ehkä joku sanoo ne jossain kohtaa. Ja jätetään vielä niin kysymykseen. Niin, kyllä. No minkälainen joukkue sun mielestä teillä on tähän tulevaa kautta? Mun mielestä meillä on ihan potentiaalinen joukkue. Meillä on miten sen nyt sanois? Aika semmoinen hyvä niin kuin miksaus periaatteessa, että meillä on hyviä suomalaisia pelaajia ja sitten meillä on täsmähankintoja ulkomailta. Et mun mielestä meillä on tosi hyvä mahdollisuus olla semmoinen yllättäjäjoukkue. Ja se kuitenkin me halutaan olla. Et toivottavasti me siinä onnistutaan. Joo. Mitkä sä koet teidän joukkueen vahvuudeksi nyt tähän ensi kauteen nähden? No varmasti yksi on semmoinen, mitä me haetaan ja mikä ehkä kuuluu semmoiseen kotkalaiseen jalkapalloon, niin yhtenäinen ja yhteen niin kuin hiileen puhaltava joukkue. Se on varmasti yksi semmoinen, mikä tulee olemaan meidän vahvuus. Joo. Sä oot kuitenkin saanut jo vähän esimakua Veikkausliigasta, niin mitä sä uskot, että tämä kausi eroaa siihen nähden? No, tietysti jokainen kausi on erilainen, mutta nyt mä ehkä henkilökohtaisella tasolla, niin mä koen, että mä oon vielä paljon valmiimpi niin kuin pelaamaan Veikkausliigaa ja olemaan niin kuin hyvä, vielä niin kuin parempi pelaaja Veikkausliigassa. Se on ainakin semmoinen yksi asia. Et, niin, no, en mä sitten tiedä joukkueena, että aika sitten näyttää. Entä sitten joukkue, minkä kohtaamista odotat eniten tällä kaudella? No yksi on Ilves. Entinen seuraaja. Sitten no, HJK:ta vastaan aina siisti pelata. Ja entäs minkä sä koet niinku haastavimmaksi joukkueeksi? No kyllä varmasti HJK. HJK on haastavin, että viime kauden mestari kuitenkin ja kapin voittaja, se nyt on varmasti se haastavin. Ja hei, kiitos tosi paljon, että tulit tähän meidän mukaan ja päästiin kuuntelemaan vähän junnuvuosista Kotkassa ja miten olette ensi kauteen valmistautuneet. Joo, kiitos. Kiitos.